Moikka vaan! Tänään tosiaan on semmonen päivä, että on koulupäättäjäiset ja mä oon menossa nyt tonne Espooseen päin ja mä yllätän nyt yhden mun seuraajan. Vanhemmat on tietoisia, mutta poika itse ei. Mä otan se chaserin kyytiin ja vien se sitten suoraan koulusta mun työpaikalle, koska mulla alkaa itse työt. Hän iskä tulee sitten hakemaan hänet sieltä. Katsotaan minkälaisilla fiiliksillä pojat on. Eli pikkuveli tulee kans sitten kyytiin takapenkille. Tsekataan paikan päällä. Mä lähden nyt rullalle Espooseen päin, eli sinne koululle päin. Vielä on aikaa, parikymmentä minuuttia, mun pitäisi olla kymmeneltä niin kuin kohteessa ja ehtii vielä hyvin huuhdella. Eli tosta vielä huuhtasen vaan, mä en mitenkään käsipese sitä painepesurilla vaan sitten tosta vielä noin yli. Niin varjos. Se on nyt niinku huuhtastu. Haetaan äijille vielä lippikset täältä. Firma saa sponssaa. Laitetaan äijille JD-Moutilt lippikset tästä vielä. Ja nää on tyylikkäät. Löytyy myös Mamasanin puolelta, jos jotakuta kiinnostaa. Sitä aina välillä kysytty. Mut mä vedän nyt auton tuosta pihalle ja laitan ovet kiinni ja mä jatkan matkaa, niin ehditään vielä ajoissa. Mitä tästä nyt oli aika lailla? 13 minuuttia tonne perillä. Mua varmaan jännittää itteeni enemmän kuin itse kavereita kun tulee. Mut joo. Tässä on nyt niinku 7 minuuttia vielä, niin ollaan kohteessa. Tässä on kääntöpaikka, niin täältä otetaan kyytiin. No niin, nyt ollaan saavuttu kohteeseen ja tässä odotetaan sitten, kun kaverit tulee. Moraa! Koulun läpäisty. Olisiko pienet ajelut? Tästä äijille heti. Saatte vielä tosta JDM-läksä tosta. Noin. Iska ja perässä. Siitä tulee sulla. Tämä et kato normiin vyöllä nyt. Eli nelipistevyötä ei tuu, koska roidi on kyydissä. Me rullataan sinne päin ja nähdään siellä päin. Kyllä.
Joo, tosiaan sellaiset pyöritykset ja nyt ollaan firmalla. Mulla alkaa duunit ihan justiinsa ja kavereiden vanhemmat tulee hakemaan vielä tästä. No, minkälaiset fiilikset jäi? Nyt pojat saa mennä katselemaan autoimaan vaan ovet ja odotellaan hetken aikaa ja mulla alkaa 11,5 tunnin päästä duunit, niin jatketaan työhommien parissa. Hei, iso kiitos vielä äijille. Äijät löysi heti itselleen sopivan auton, mahtui oikein hyvin siihen vielä ajamaan ja semmonen tuli viime setissä. Laitetaan tähän nyt vaikka pieni pätkä kanssa niin kuin viime videolla oli, elikkä kuljetuksesta kun ne autot tuli, meille tuli ne kaksi rekallista autoa, niin laitetaan tuohon pieni videopätkä. Semmoista kalustoa sieltä tosiaan nyt tuli sitten viime teeksi ja jäädään odottelemaan seuraavia, tulee tästä puolivaihetta kuukautta ja siellä kaverit löysi pelisimulaattorin noin tulevia ammattikuskeja. Mut joo, jatkellaan nyt töiden parissa. Joo, eli meillä on nyt tässä ihan mukavasti näitä Japski-autoja, millä me lähdetään taas kruisailemaan. On Celsiori siinä, Mark X, Honda SMX, Skyline, ja näähän oli viime kerralla kans 350Z siinä, 32 GTR ja sitten TRD Chaser siinä. Tässä meillä on sitten Imppua, Toyota Witchi, GTR ja sitten meikäläisen Chaseri.